Mä en ole koskaan tajunnut, miten miehet kehtaa kuittailla naisille, sit ne ei muka osaa ajaa autoa. Koska se on niin epäreilu tilanne jo lähtömetreiltä. Kun miehethän on keksinyt autot, miehet keksii autot, sit kielsi naisia ajamasta tyylin 100 vuotta, ja sit kehtaa istua vieressä ja kuittailla, jos ei osaa. Sitä paitsi auto... Auto on niin selvästi miehen keksimä laite, kun siinä on 100 eri fallossymbolia, kyrvän näköistä vekotinta, eri järjestyksessä runkkaamalla saa sen auton toimimaan just niinku haluaa. Ja itse asiassa, jos tarkemmin miettii, niin melkein kaikki keksinnöt maailmassa on miesten keksimiä. Melkein kaikki. Jopa naisten seksilelut on miesten keksimiä. Kelatkaa, miten sairasta se on. Sen taas tietää siitä, että kaikki naiset ja jotkut miehet tietää, että naiselle parhaiten toimii pehmeä kieli tai herkkä sormi. Mutta kun mies keksii seksiluun, se on kovaa nyttyränne kyrpeä, se on suriseva moottori. Ja auto on ihan samanlainen keksintö kuin via kyrpiä joka paikassa ja suriseva moottori. Ja sit miehet kehtaa istua virsyt ja nainen rotissa. No totta kai se voi olla haasteellista, kun menit suunnittelemaan se sun omien hallintalaitteetes mukaan. Mä halusin oikeesti nähdä sen miehen, joka lähtee ajaa sellaista autoa, jota nainen on suunnitellut. Mutta hänen hallintalaitteiden mukaan. Siinä olisi jotain niinku... Mä en edes saa tätä käyntiä. Nainen voi istua vieressä, tyhmä. Sun pitää hehkuttaa sitä. No joo!